Siis faktahan se, että tässä kaupungissa on vaan yksi sheriffi ja se on mä. Se on coachi. Ville Kalle. Märkä Simo. Pienissä häissä. Mä oon öissä töissä, en missään myymälöissä. Vähän jäissä, pienissä häissä. Aamu asti vaikka aamulla matsi, onneks meillä on tatsi. Vähän jäissä, pienissä häissä. Mä oon häis, perjantaita lauantait, sä saat lampait jos sä oot jäis. Ja istut vaimonka himas, sen jälkeen koko loppukauden oot filas. Mitä äijä? No eihän täs misis, mä oon häis, mut en koskaan naimisis. Coachin on puku päällä ihan muista syistä, kentän laidalkin on ihan päädyis. Aamulla taas ihan hirveä hedari, meen aina rajojeni yli. Mulla medaali, häppäileletty koskaan coachiin näkee. Mä vedän himas etukäteen, elän märällä ja mäkki safkal. Viikon loput mä oon aika matkal. Ja auta vaan morsius, ne ei toi hädäs. No coachi on aina näin.